on tota alkutunut mies sanoa, että pääasia, että kellekään ei vastannut mitään, ja tästä nostaa entistä ehompana ja vahvempana, niin mitkä sinulla on tunnelmat tämmöisen tilanteen keskellä tässä tällä hetkellä, päällimmäiset tunnelmat? Mä oon ihan järjettömän kiitollinen, että meidän kaikista tärkein aarre, eli meidän tekijät ja meidän työntekijät on turvassa. Että tuota, se, että menee kattoja seinään, niin se ei ole mitenkään verrattavissa siihen, että jollekin olisi käynyt jotain. Ja siitä me ollaan iloisia ja onnellisia. Ja tuota, se, että ollaan tuossa porukassa yhdessä, niin sitten toisemme tsempattu. Ja tosiaan, kyllähän tässä on tämmöinen hyvä tämmöinen pieni tilinpäätöksen paikka pistää paikka parempaan kuosiin ja tehdä semmoinen comeback, että oksat pois sitten, kun sen aika tulee. Oksana portta, joo. Joo. Kyllä se... Tehdään kunniaksi joku tulinen limppu tai jotain. Niin semmoinen, mutta teillä oliko se 100-vuotias vai jopa yli 100-vuotias se leivän taikinajuuri, niin säilykö se? Eihän se nyt tällaisesta vielä. Meillä on niin kuin... Kyllä tulee vielä päivä, kun puun ja leipä uunista tulee ulos. Tämmöisestä ei säikähtänyt. Ei ole. No se on hieno homma. Joo. Pystikö tämä vahinkoja vielä arvioimaan, kun mä kattorakenteet meni ja säätiloille savuja, että... Mun mielestä se ei ole edes tämän päivän juttu. Tämän päivän juttu on se, että me leimun väen kanssa pidetään toisistamme huolta ja tsempataan siihen ja toivotaan siitä shokista ja tästä säikäytyksestä ja muusta. Ja sitten ruvetaan huomenna sitten katselemaan, että mitä tuolla on sitten loppujen lopuksi tapahtunut. Niin. Mihinkä aikaan tälle muuten hälytys tuli, kun ei tuolla... 13.33. 13.33, joo. Ja mitenkä paljon teillä oikein yksiköitä tähän Santasikkeen? Tässä oli... No niin, eli mehän saatiin tähän keskisuuri hälytys alkuun, ja se tarkoittaa sitä, että tuli Kajaani, Sotkamo ja Paltamoon tämä tehtävä. Ja sen jälkeen, kun me Kajaani asemalta sitten tavoitettiin tämä kohe, niin huomattiin, että meidän voimavarat ei todennäköisesti riitä, koska koko katon mitalta oli savua havaittavissa, ja myös liekit alkoi tulemaan sieltä katon piipun juuresta läpi, niin sen jälkeen nostin tämän hätäkeskuksen kautta suureksi tehtäväksi. Ja tarkoittaa Kainuun alueelta 6 kuntaa, sen henkilöstö ja kalusto, ja myös Kainuun prikaatilta on pelastusyksikkö meillä tässä tehtävässä sammutustyössä. Tarvittiinko sitä armeijan yksikköä? Kyllä, kaikki resurssit on ollut käytössä. Eli palo on ollut tuolla leipomotilojen kattorakenteessa ullakkotilassa, ja katto on tuhoutunut palossa, ja pelastuslaitos on sammuttanut sen palopesäkkeet sieltä, ja nyt on jälkisammutus sitten käynnissä. Ja palo ei ole tosiaankaan levennyt tuolta leipomotilojen puolelta tänne kahvion puolelle. Siinä on ollut palo-osastoiva seinä ja palo-ovi kiinni, niin palo ei ole levinnyt näille tietämin sinne missään vaiheessa kahvilan puolelle. Mutta kattorakenteet tuhoutuu, pitääkö ne purkaa kokonaan tuosta? No käytännössäpä ne on hyvin pitkälti purettu ja palannutkin. Nyt tosiaankin jatkuu se kattorakenteen jälkisammutus ja jäähdytys ja purkaminen. Ja senkä sitten nuo kakkoskerros ja ykköskerros, nuo sisätilat? No savu- ja vesivahinkoja. Mutta tuli oli kattorakenteissa. Kyllä. Joo.